Viikon sana 28. joulukuuta 2014. Tee Herran miellyttämisestä tavoitteesi. Jumalan hyväksyntä lepäsi Jeesuksen päällä, kun hän oli 30-vuotias. Yhdestä syystä. Jeesus oli uskollisesti valloittanut houkutukset kaikkina noina vuosina. Hän oli elänyt elämää, joka keskittyi hänen taivaalliseen isäänsä, eikä itseensä. Hän ei tehnyt koskaan jotain, mikä miellytti häntä itseään. Roomalaiskirje, luku 15 ja jae 3. Hänen kasteessaan isä todisti, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Eikä, tämä on minun rakas poikani, jota minä olen siunannut. Tämä jälkimmäinen todistus ei olisi merkinnyt mitään. Ensimmäinen viittasi Jumalan hyväksyntää. Se oli Jeesukselle kaikki kaikessa. Seurataksemme Jeesusta tarkoittaa, että pyrimme tavoittelemaan samaa todistusta itsellemmekin. Aadamin lapsina jokainen meistä on syntynyt itsekeskeisinä. Me kasvamme odottaen kaiken pyörivän meidän ympärillämme ja meitä palvellen. Kun teemme kääntymyksen, odotamme myös Jumalan palvelevan meitä ja siunaavan meitä erinäisin tavoin. Tulemme alussa hänen luokseen tullaksemme siunatuiksi hänen anteeksiannollaan, josta sitten jatkamme pyrkien saamaan siunauksia ihmeparantumisilla, vastauksilla rukouksiin, materiaalista vaurautta, työpaikkaa, kotia, avioliittokumppania ja niin edelleen. Mutta on mahdollista, että elämämme on edelleen itsekeskeistä, jopa silloinkin kun olemme syvästi uskonnollisia omien ja toisten silmissä. Jumalasta tulee vain yksi uusi henkilö meidän itsekeskeisyyden kiertoradalla ja pyrimme vain saamaan hänestä irti kaiken mahdollisen hyödyn. Tuhlaajapoika palasi kotiin saadakseen ruokaa hänen isältänsä, mutta isä silti vastaanotti hänet. Jumala vastaanottaa meidät jopa silloinkin, kun meidän motiivimme ovat täysin itsekkäitä. Hän rakastaa meitä niin paljon, että hän halajaa vastaanottaa meidät, vaikka alussa tulisimmekin hänen luokseen selkeästi itsekeskeisen motiivin kerran. Hänen toivonsa kuitenkin on, että me kypsymme nopeasti ja tajuamme, että todellista hengellisyyttä on osallistua hänen omaan luonteeseensa, joka on enemmän antamista kuin vastaanottamista. Suurimmalle osalle hänen lapsistaan Jumala ei kuitenkaan kykene tekemään todeksi tuota tarkoitusta. He elävät ja kuolevat itsekeskeisyydessään, ajatellen ainoastaan minä ja minun, ja materiaalisia sekä fyysisiä siunauksia. Ollaksemme hengellisesti kypsiä on saada mielemme niin uudistetuiksi, ettei se enää keskity siihen, mitä me voimme saada irti Jumalasta, vaan sen sijaan siihen, mitä Jumala voi saada irti meistä, meidän ainoan maallisen elämämme aikana. Tämä mielemme uudistuminen on se, joka tuo muutoksen, josta puhutaan Roomalaiskirje luku 12 ja jakeessa 2. Tämä on se, joka oikeutti 144 000, josta puhuu ilmestyskirjan luvussa 14, seisomaan Karitsan kanssa Sionin vuorella. Todellinen hengellisyys ei ole vain saada voitto vihaamisesta, himokkaista ajatuksista, rahan rakastamisesta ja niin edelleen. Se on lakata elämästä omalle itselleen. Se on lakkaamista etsimästä omaamme, omaa etuamme, omaa hyvinvointia, omaa mukavuutta, omaa tahtoa, omia oikeuksia, omaa kunniaamme ja jopa omaa hengellisyyttämme. Kun opetuslapset pyysivät Jeesusta opettamaan heitä rukoilemaan, hän opetti heille rukouksen, joka ei sisältänyt sanoja minä tai minun kertaakaan. Luukas luku 11 ja jakeet 1-4. Siinä hän opetti meitä olemaan ensiksi huolissamme Isän maineesta, valtakunnasta ja tahdosta, ja sen jälkeen huolissamme meidän kanssauskovista, joka niin kuin heidän materiaalinen ja hengellinen hyvinvointinsa, niin kuin itsestämme, me, eikä minä. On helppoa opetella tuo rukous ulkoa ja toistella sitä kuin papukaija, mutta sisäistääksemme sen opetuksen se vaatii, että me todella hylkäämme kaiken ja asetamme Jumalan keskelle sydäntämme. Laki, jonka löydämme kaikkein usein omasta itsestämme, josta puhutaan Roomalaiskirjeen luvussa 7 ja jae 23. Mikäli olemme rehellisiä itsemme tuomitsemisessa, on itsekkyyden laki, himo tavoitella omaa etuamme ja oikeuksiamme koko elämän läpi. Jeesus opetti meitä etsimään ensin Jumalan valtakuntaa,
Se tarkoittaa, että syöksemme minuuden pois valtaistuimelta ja asetamme Jumalan ja hänen intressinsä elämämme keskiöön. Jeesus luopui taivaan mukavuuksista tehdäkseen hänen isänsä tahdon maan päällä. Paavali luopui kristityn liikemiehen ylellisen elämän mukavuuksista Tarsoksessa ollakseen apostoli, kohdaten vaikeuksia Herralle. Ikinen apostoli eli samaa uhraavaa jumalakeskeistä elämää. He antoivat kaikkensa edistääkseen Jumalan valtakuntaa maan päällä, toisin kuin monet tämän päivän turistisaarnaajista. Pyhyys, joka jättää meidät etsimään omaa etua ja helppoutta, on valepyhyyttä, vaikka olisimme valloittaneet vihan ja likaiset ajatukset. Tätä monet eivät ole ymmärtäneet, ja siten saatana on kyennyt eksyttämään heidät. Monet kristityt matkustavat eri maihin etsien mukavuutta, helppoutta ja vaurautta. Heidän elämässään voi yhä olla Jumalan siunaus, mutta ei Jumalan hyväksyntä. Sillä kukaan ei voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa, joka tarkoittaa vaurautta, mielihyvää, mukavuutta ja niin edelleen. Jos me luulemme, että Jumalan siunaus elämässämme ja lapsissamme on merkki siitä, että hän on myös iloinen meistä, silloin saatana on totisesti eksyttänyt meidät. Jumalan siunaus ja Jumalan hyväksyntä ovat kaksi täysin eri asiaa. Maallisen elämämme lopussa meillä pitäisi olla sama todistus, joka oli Eenokilla, ennen kuin hän jätti maan. Hän miellytti Herraa, ja Kirkkoraamattu 92 käännös sanoo, että eli Jumalan mielen mukaisesti. Hebrealaiskirje luku 11 ja jae 5, siis oli tuo paikka. Vain 3 sanaa, mutta kukaan ei voi saada sen voimakkaampaa todistusta maalliselle elämällensä. Tämä on se todistus, joka Jeesuksella ja Paavalillakin oli. Ollaksemme vain Jumalan siunaama on arvotonta, sillä miljoonat epäuskovatkin voivat saada sellaisen todistuksen. Jumala etsii niitä, jotka tavoittelevat hänen hyväksyntäänsä, eikä vain hänen siunauksiaan.